So the English material is for the benefit of our visitors from abroad. Eli tämä toinen, josta mä aion puhua, on the European Council of Autistic People, EUCAP, jonka on tarkoitus olla nyt sitten kattojärjestö autismikirjon ihmisten vetämille järjestöille eli Euroopan maista, ja sillä on tarkoitus olla selkeästi ilmastut yhteiset tavoitteet, jotka on ilmastu sen säännöissä, ja sillä on keskustoimisto ja kaikki muodolliset rakenteet, mitä järjestöillä on. Tämän verkoston, tämän epämuodollisen verkoston alkuperäinen konsepti oli, että kutsutaanpa ryhmiä ja organisaatioita joka paikasta ja ei luoda sääntöjä, ettei vaadittaisi ihmisiä etukäteen sitoutumaan mihinkään ideaan, joka ei sitten ehkä olekaan heidän oma. Me haluttiin, että opitaan vain toisistamme, mitä on olemassa, ja sitten annetaan sääntöjä ja käytäntöjen syntyä. Keskustelufoorumin loi alun perin Cat Humble, joka on tällaisesta Autistic UK-järjestöstä. Se syntyi keskustelun aikana, joka me asylaiset käytiin heidän kanssa. Mutta pian huomattiin, että tällaisia verkostoitumisaloitteita oli jo pitkin Eurooppaa. Ja ne eri aloitteet sulautui yhteen tässä tavallaan. Eli kukaan ei omista tätä EAN-verkostoa. Se on meidän yhteinen. Miten EAN kehittyi keskustelun ja konsensuksen kautta? Syntyi esimerkiksi tällainen puolimuodollinen kokousjärjestö. Se ei voi olla täysin vapaa, koska silloin tulee kauhea kaos. Me kysytään esimerkiksi puheenvuoroa kirjoittamalla huutomerkkiteksti chattikanavalle. Me päätettiin, että äänestetään uudet jäsenet sisään. Me vähän keskenämme päätetään, että onko tämä yksi meistä, vastaako se meidän käsitystä siitä, mikä tämä verkoston tarkoitus on. Ja haluttiin, että siellä on vain 3 edustajaa korkeintaan jokaisesta ryhmästä tai organisaatiosta, ettei sinne päätyisi valtava lauma satunnaisia ihmisiä, joille se on vain sosiaalisen vuorovaikutuksen foorumi. Tämän tarkoitus oli vähän jotain muuta. Siellä on hyvin pitkälle keskustelun ja niiden yhteisten päätösten kautta määritelty, että mitä me halutaan olla. Ja se on osoittautunut, että se on ennen kaikkea paikka järjestöille ja ryhmille, jossa autismikirjo on enemmistönä, mutta ei välttämättä ainoat mukana olevat. Ja päätöksenteko on demokraattista. Eli vaikka siellä olisi ihan joka ikinen ihminen autistinen, jos se näyttää olevan pieni diktatuuri, jos on jonkun perhe, jossa on niin kuin yksi pomottaa muita, niin sitten se ei ole osa tätä. Ja tämä on ensisijaisesti keskittyy autismikirjoon, eli jotkut halusivat, että se olisi ollut laajempi niin kuin neurodiversiteettijuttu, mutta todettiin, että useimmat meistä ei halunnut sitä. Me tykätään, että tämä neurokirjo ja neurodiversiteetti on tärkeitä käsitteitä ja halutaan tehdä yhteistyötä laajemmin, mutta tämän on tarkoitus olla vähän niin kuin autismikirjon oma juttu. Haasteita on ollut se, miten sä yleensä löydät ryhmiä. Yritä paikantaa kaikilla Euroopan kielillä tämän tyyppiset ryhmät. Ei ole ihan helppo haku. Me ollaan todettu, että jos kysyy aina, mitä teidän naapurimaassa mahdollisesti on, niin löydetään sen yhden kontaktin perusteella aina seuraava. Ja sitten se, että miten me määritellään, onko joku niin kuin tätä porukkaa. On todettu, että eri maissa järjestäydytään eri tavoilla, joillain on yhdistyksiä, joillain on jollain muulla nimellä. Niin kuin Briteillä esimerkiksi ei ole yhdistystä, niillä on jotain, minkä nimeä me ei heti tunnisteta ja meidän pitää jutella, että mikä kuvio on, onko se nyt demokraattinen esimerkiksi. Ja toinen haaste on ollut, miten me mainostetaan itseämme, miten me selitetään, ketä me ollaan, kun meillä ei ole selvää viestiä. Me ei olla silleen, että me nyt vastustetaan ABAa tai me ajetaan jotain muuta menetelmää tai silleen, vaan se on, me halutaan olla se niin kuin kansainvälinen autismikirjon oma tila, jossa me yhdessä määritellään se viesti ja tavoitteet. Se ei ole aina kaikille ihan helposti hahmotettava asia. Ja
verkoston sisällä syntyi hyvin pian jo alkuvaiheessa se ajatus, että pitäisi luoda jotain muodollisempaa myöskin. On joitain tavoitteita, mihin ihmiset haluaa pyrkiä, jotka ei ole mahdollisia täysin epämuodollisessa kuviossa. Siinä on vähän pienempi joukko, ja niin kuin näkyy, niin se on sijoittunut aika lailla tänne pohjoiseen ja länteen Euroopassa. Ne on ne maat, joissa näyttää olevan sellaisia vakaita, valmiiksi niin kuin muodollisen rakenteen ja niin kuin pohjan omaavia järjestöjä, joilla on kapasiteettia lähteä liittymään tällaiseen. Eli tavoitteena oli muodollinen ja niin, että siinä ytimenä on vakaat järjestöt. Niiden pitää olla ollut ainakin 2 vuotta toiminnassa. Niillä täytyy olla selkeästi ilmaistut tavoitteet. Niillä täytyy olla demokraattiset rakenteet, missä äänestetään edustajat. Ja niin kuin se peruskyky niin kuin suoriutua omista velvollisuuksista. Ja sen lisäksi voidaan ottaa tällaisia niin kuin lisäharjoitusjäseniä, joilla on paljon väljemmät kriteerit, joilla ei sitten olisi tässä ensi alkuun äänivaltaa, mutta jotka voisivat niin kuin kehittyä siinä ja myöhemmin tulla sitten täysjäseneksi ja kaiken kaikkiaan saada tukea tältä niin kuin kattojärjestöstä siihen kasvamiseen. Historiasta sen verran, että me pidettiin useiden maiden välinen kokous Prahassa lokakuussa 2017, jolloin keskusteltiin näistä periaatteista. Oltiin hämmästyttävän yksimielisiä. Ja mulla ainakin se oli vaikuttava kokemus, että meitä on noin 8 eri maasta pöydän ympärillä. Me kaikki nostetaan kättä johonkin ideaan, että tämä oli hyvä ajatus. Meillä on selvästi jotain, mitä me kaikki voidaan kannattaa. Meillä on yksi maltalainen lakimies, joka on auttanut meitä luomaan pohjan niin kuin meidän säännöille. Ja siitä lähdettiin työstämään. Meitä oli 6 maasta sitten työryhmä jäseniä, jotka väännettiin niitä sääntöjä perusteellisesti. Ja sitten se sääntöluonnos lähetettiin näille mahdollisille jäsenorganisaatioille ja siihen tehtiin vielä viimeisiä muutoksia, niin kuin sieltä tulleen palautteen perusteella. Ja jokainen näistä järjestöistä sitten vielä allekirjoitti hyväksyntänsä niihin lopullisiin sääntöihin sekä siihen, että Praha sitten tulisi keskuspaikaksi. Ja se paljolti sen takia, että tsekkiläisillä organisaatiolla on hyvin esimerkillisesti pyöritetty hanke useampiakin ja myöskin sellainen keskus, heillä on tilat ja niin kuin työvoimaa siellä. Sen jälkeen on aloitettu tämän käytännön niin kuin perustamisen vieminen eteenpäin. Ja tämä oli meidän kokous viime kuussa, eli 6. lokakuuta Amsterdamissa. Nämä ihmiset sekä niin kuin 4 etänä paikalla, ja näillä voimin on perustettu EUCAP-järjestö. Me ei ole kauhean hyvin jotenkin mainostamaan itseämme. Meiltä puuttuu edelleenkin sivusta, ja niin kuin näkee, niin mikään ammattivalokuvaaja ei ollut hommissa. Me ollaan just sen näköisiä kuin me ollaan. Mutta ehkä se viestii myöskin se, että me ei panosteta pintakiltoon ensisijaisesti. Ensimmäinen hallitus tässä on nimetty konsensuksella ja tulee toimimaan toukokuuhun asti, jolloin sitten äänestetään se pidempiaikainen EUCAPin hallitus sisään. Ja ensimmäisessä hallituksessa meillä on minä, meillä on Michal Roskanyk Tsekistä, Diederik Veo, joka istuu täällä, on Alankomaista, Rainer Töle Saksasta, Silke Rudolf Tanskasta ja Julian Morgan Englannista. Eli meillä on hyvin kansainvälinen joukko. Periaatteena meillä on, että autismikin ihmiset on tässä päätöksentekijöinä joka tasolla. Ja hallituksen tulee aina olla kokonaisuudessaan niin kuin autismikirjon ihmisiä. Ja tavoituksena on niin kuin ajaa autismikirjon asiaa, mutta ei määritellä niitä teemoja ennalta. Eli joiltain osin tämä on tyhjä taulu, johon me odotetaan, että ihmiset tulee sitten tuomaan sitä, mitä halutaan ajaa yhdessä Euroopan tasolla.
Tarkoitus on olla aktiivinen ja näkyvä ja poliittinen ja pyrkiä puhumaan kaikenlaisille kansainvälisille toimielimille myöskin. Sekä toimia yhdessä laajemman niin kuin neurokirjokentän kanssa, mutta pitää tämän organisaation fokus siinä autismissa. Tavoitteena on tukea autismikirjon ihmisiä maissa, joissa niin kuin sen muodollisen oman organisaation perustaminen voi olla haasteellista jostain syystä, koska se on kallista tai byrokraattista tai se leima autismikirjolla on niin valtava, että siitä ei päästä yli. Meidän jäsenjärjestöjen koko näkyy meidän äänivallassa, mutta me ei haluttu, että se näkyisi liian paljon, jotta yksi tai kaksi isoa ei niin kuin sanelisi kaikkea tässä. Pienikin organisaatio, 10 hengen organisaatio voi olla täysjäsen. Ja tällä me halutaan tunnustaa se, että kaikki ei pysty eikä halua toimia isoissa organisaatioissa. Meidän piti vetää se raja johonkin ja ajateltiin, että jos joku saa 10 autismikirjon henkilön kannatuksen 2 vuoden ajan, niin se on aika vakaa. Silloin sillä ihmisellä on jotain niin kuin yleisempää viestiä ja kannatusta. Ja 100 jäsenen asti saa vähän lisää äänivaltaa, sen jälkeen jäsenmäärä ei enää kasvata äänivaltaa. Ja useimmat tämän hetken nyt sitten nämä perustajajäsenjärjestöt, niin ne menee muutamasta 10-700. Yhteensä joku, olikohan se 2400 tai siinä paikkeilla, niillä on yksittäisiä jäseniä. Ja mulla on jonkun verran kuvia ihmisistä, jotka on tämän takana, mutta nyt loppuu mahdollisesti aika. Paljon mulla on. Joo, mä näytän ihan vain aamuja vähän, ketkä tässä on ollut mukana vuosia tekemässä sinnikästä työtä. Eli Svante Nor Ruotsista. Ja mä laitan noin matskut myöhemmin jakoon, niin voi lukea heidän ajatuksia. Dirk Veve Alankomaista. Rainer Töölle Saksasta. Michal Roskanyk ja Wojtek Bartosik Tsekistä. Ja brittitiimi Kat Humble, Julian Morgan ja Willow Holloway. Ja useimmat näistä ihmisistä on myöskin hyvin aktiivisia näkyviä omissa maissaan. Iso-Britanniasta myöskin pieni skotlantilainen ryhmä, josta K.B. Brook ja Josh Hennessy. Täältä minä sekä Emmi ollaan oltu aktiivisesti mukana eri vaiheissa. Ja Virosta Kaarel Veskis. Tanskasta Silke Rudolf. Ja sitten meillä on joitain, jotka vielä harkitsee. Eli Irlannin John McDonald esimerkiksi on sanonut, että he tällä hetkellä ei halua liittyä, vaan he haluaa odotella, että he on niin kuin valmiita hakemaan sen täysjäsenyyden tässä järjestössä. Nyt meillä on vähän tiukka aikataulu, joten me en ota kysymyksiä tähän väliin. Mutta tulkaa keskustelemaan tauoilla ja lounaalla. Laittakaa sähköpostia, jos on mitään tästä asiasta kysyttävää, ja siirrytään suoraan Orion juttuun, että meille jää myöskin lounasaika. Kiitos.